Näkyy mun varjot. Mitä se puku tehdään? Ei ollut se, ei kyllä tosiaan ollut se. Moikka ja tervetuloa! Tänään mä ajattelin näyttää teille, mitä mä syön päivän aikana. Ja tää idea tuli ehkä siitä, että jos joku muistaa, kun mä kerroin mun My Day Oulu-videossa, että mulla on uusi ruokavalio meneillään. Niin mä ajattelin, että mä näytän teille, miten se ruokavalio vaikutti muun ja miten mä syön nykyään. Tähän alkuun mä halusin kanssa vähän kertoa teille, mikä tää ruokavalio juttu oli ja mitä, miksi mä tein sen, mitä tapahtui ja siis ylipäätään vähän, että mikä tää koko juttu oli. Elikkä mä olin 6 viikkoa Jutan superdietillä ja aina kun mä sanoin tästä kavereille, niin tosi moni oli ekaksi, jos ei tiennyt, mikä tää juttu on, niin oli niinku, vähän niinku, skeptinen siinä suhteessa, että heti kun sanotaan dietti, niin ihmiset luulee, että paastutaan tai että ei syödä paljon ruokaa, koska nykypäivänä diettejä on tosi monenlaisia liikkeellä. Ja on myös semmosia, missä ei syödä paljon ruokaa ja juodaan tosi paljon vaan nesteitä. Tai on mehudiettejä, missä juodaan pelkästään nestettä tai siis pelkästään niin kuin mehua. Eikä kiinteitä ruokaa ollenkaan. Mutta Jutan superdietti ei kyllä ollut semmonen paastodietti ollenkaan. Eli tosiaan tarkkoja yksityiskohtia mä en tietenkään voi kertoa, koska tää dietti on siis maksullinen ja se pitää kaikkien itse ostaa, että saa kaiken tiedon. Ja kaikki ruokavaliot, niin kuin tarkat kaikki määrät ja kaikki liikuntaohjeet, niin sen takia mä en voi tätä ihan tarpeeksi, niin kuin, tai siis tosi yksityiskohtaisesti en voi teille selittää, mutta mä voin vähän silleen pintaraapasulta näyttää, että, tai kertoa, että mitä tähän kuuluu. Jutan superdietti kestää 6 viikkoa ja dietti maksaa, mä linkkaan tonne alas linkin siihen, että mistä voit löytää tämän dietin ja muutenkin muita tämmösiä urheilujuttuja, niin sieltä löytyy kaikki hinnat. Mä en tässä ala höpöttää, kun mä en muista ulkoa. Ja en tiedä, jos ne muuttuukin koko ajan, niin etten mä sano mitään väärää tietoa. Alun perin, miksi mä tän ylipäätään halusin ottaa tän dietin, oli sen takia, että mun elämäntavat oli mennyt vähän, niin kuin, ei ehkä ihan vähänkään niin kuin huonoksi. Ja siis, miten sitä nyt selittäis? Ei vaan oikein niin kuin tuntunut hyvältä se, miten mä syön ja miten mä liikun, koska mä en kauheasti edes liikkunut ja söin tosi huonosti. Ja se, minkä takia se tuntuu tosi huonolta, oli just se, että kun koko elämänsä on ollut tosi aktiivinen ja syönyt terveellisesti ja näin, niin tuntuu tosi niin kuin pettyneeltä itteensä, että oli niin kuin päästänyt itsensä siihen tilanteeseen, missä mä olin ennen tätä diettiä. Mulle paino ei ole mikään ongelma. Se ei ole pitkään aikaan ollut ongelma. Se oli mulle tosi iso ongelma joskus. Paino, koko, syöminen. Se on ollut mulle joskus tosi iso ongelma. Mutta tällä hetkellä mulla ei ole mitään ongelmaa mun painon kanssa. Joten mä voin teille nyt ihan rehellisesti tästä puhua. Kun mä lopetin kilpatanssin, viimeisin niinku muistikuva siitä, kun mä oon tanssinut kilpatanssia, mä oon käynyt vaalla, niin mä painoin 47 vai 48 kiloa. Ja sitten ennen kuin mä aloitin tämän dietin, niin mä painoin 67 kiloa. Eli mä oon lihonnut 4 vuoden aikana 20 kiloa. Ja musta ei tietenkään nyt tässä päässä näe, että minkä kokoinen ihminen mä olen. Mut voin sanoa, että en mä ylipainoinen oo. Ja mä oon ihan normaali painoinen, mutta siihen aikaan mussa ei vaan ollut niin kuin kauheasti mitään, mistä ottaa kiinni. Mun elämä muuttui ihan totaalisesti, kun kilpatanssi loppui. Kaikki asiat oli ihan eri tavalla. Mun elämäntavat, koska kilpatanssi oli mun elämäntapa käytännössä. Ja sit kun sitä ei enää ollut, niin totta kai siinä menee tietynlaiseen, en mä tiedä, en niinkään shokkiin, mutta se on niin iso muutos elämässä, että menee hetki tututella siihen, että millaista elämää mä alan nyt elää, kun vanhaan käytännössä taakse. Totta kai siinä hetki menee siihen, että sä syöt tosi paljon kaikkea roskaruokaa ja et halua liikkua vähän aikaa, haluat pitää taukoa liikunnasta ja tälleen. Mutta se ei mulla kestänyt kauaa. Mä jatkoin tanssia muutama kuukausi sen jälkeen ihan niinku aktiivisti
ja kävin salilla ja kaikkea, söin tosi terveellisesti. Mut sitten en mä tiedä niinku missä vaiheessa tän 4 vuoden aikana mun syöminen meni jotenkin tosi pahaksi. Tai siis mä en sano, että mulla ei ole ikinä ollut mitään syömishäiriöä eikä mitään sen sorttista ongelmaa ollut, mut siis mä nyt puhun tästä niinku ongelmana sen takia, että mulla ei ollut mitään niinku oikeaa tapaa syödä. Mä vaan söin mitä huvitti. Mä saatan tulla kotiin silleen, että mulla on nälkä. Ja mä söin vaan niinku paljon leipää ja välipalapatukoita, eikä siinä ollut mitään ideaa siinä koko homma. Siinä ei ollut mitään niinku järkeä, että mitä mä syön. Mä vaan söin sitä, mitä niinku tuli vastaan, että mä pysyisin täynnä. Ja sitten mä lähdin treeneihin. Ja ehkä siinä vaiheessa jotenkin lähti semmonen itsekuri kokonaan, että ei niinku oikeasti enää kiinnostanut, mitä söi. Mut se ehkä johtuisi myös siitä, että silloin mä tanssin tosi paljon, mulla oli monta kertaa viikossa treenit ja mä kävin kanssa salilla, niin ei ollut niin väliä, mitä mä söin. Kun tanssi alkoi jossain vaiheessa vähän vähenee, yhtäkkiä mä en käynytkään salilla, alkoi lukiossa tulee kaikkia kirjoituksia kaikki, ja oli hirveä stressi ja oli, että mä en kerkeä mennä salille. Ja sit se syöminen kuitenkin jatku, niin sitten ne kilotkin totta kai tulee. Sitten kesällä mä päätin, puhuin äitin kanssa, sovittiin, että nyt niinku oikeesti asialle tehdään jotain. Ja se ei ollut siitäkin, että mä olisin ollut mitenkään ylipainoinen tai että olisi mitenkään niinku riski elää tai että nyt niinku on pakko laihtua. Ei ollut siitä kiinni, vaan siitä kiinni, että mä en ollut onnellinen siitä, millainen mä oon. Mä en ollut onnellinen enkä tyytyväinen siihen, mitä mä olin tehnyt itselleni, ja mä halusin korjata tilanteen. Sitten se alkoi se dietti. Eka viikko oli ihan tosi kauheeta. Niin oikeasti tosi rankkaa, koska se elämäntapamuutos on niin iso. Siihen tulee liikuntaa tosi paljon. Ruokavalio muuttuu aika lailla, mutta mä voin sen sanoa, että ruokavaliossa syödään koko ajan. Ei tule nälkä. Siinä syödään 5 kertaa päivässä. Ja ne ruoat, mitä syödään, on tosi puhtaita, hyviä ruokia. Loppujen lopuksi mä oon nyt lihonnut. Mä oon laihtunut 7 kiloa 6 viikon aikana, mikä on aika huikeeta. Mä en olisi ikinä uskonut, että kun mä aloitin tän dietin, että mä olisin oikeasti, niin kuin, että multa olisi tippunut painoa. Mut mut lähti 7 kiloa, ja mä voin sanoa, että koska mä olisin voinut urheilla vielä enemmän, niin se on oikeasti aika paljon ollut kiinni siitä ruokavaliosta. Mä oon tosi onnellinen tällä hetkellä. Mä oon niin onnellinen, että mä oikeasti pystyin tähän 6 viikkoon. Mä pysyin kiinni siinä dietissä, mitä mulle oli määrätty. Mä en lipsunut, mä oon ihan törkeän ylpeä itsestäni. Ja oikeesti voin sydämeni pohjasta suositella tätä teille kaikille, jos on semmonen tilanne, että sun elämäntavat on jollain tapaa niin kuin hukassa. Mä en kellekään sano, että mene ja laihduta, en todellakaan sano, se on kaikkien oma päätös. Mut jos sulla on huono olo itses kanssa, jos susta tuntuu, että susta ei tunnu, että sun elämäntavat sopii sulle, niin kokeile. Jotain superdietti oikeesti. Mut jotenkin valas kokonaan. Tää ei tarkoita sitä, että mä laihduttaisin tai mä jatkaisin laihduttamista mitenkään superaktiivisesti, vaan tää tarkoittaa sitä, että nyt mulla on uudet elämäntavat, joiden kanssa mä oon onnellinen. Ja ehkä mitä mä ennen haluan tällä sanoa on se, että mä toivon, että kaikki te löydätte teille oikean tavan elää teidän elämää ja että olette onnellisia niillä elämäntavoilla, mitkä teillä on. Koska nyt mä oon löytänyt itselleni ne oikeat elämäntavat ja mä oon ihan super onnellinen. Mut hei, mennään videoon, katsotaan mitä mä syön päivän aikana. Tää on siis siihen perustuva, mitä mulle jäi käteen tosta dietistä. Tää ei oo siis millään tapaa nyt on dietin mukainen ruokavalio, jos joku sieltä nyt niinkun yrittää sitä katsoa, niin tää ei valitettavasti ole se, vaan tää on se, miten mä nyt dietin jälkeen jatkoin mun syömistä. Ja eiköhän mennä vaan videoon. Ja tällä kertaa mä päätin tehdä aamupalaksi itselleni pienen annoksen luomukaurapuuroa, jossa on mustikoita ja vadelmia sekä sokeroimatonta mehukeittoa. Ja tämän lisäksi mä tein itselleni munakkaan, missä on kalkkunan palasia, ja tämän kanssa mä join ison kupin vihreätä teetä ja ison lasin kylmää vettä. Tällä kertaa mä teen 2 munan munakkaan, eli mä oon tommosessa pienessä kipossa rikkonut ne 2 kananmunaa, laittanut sinne suolaa, pippuria ja sekoittanut ne kalkkunanpalat joukkoon. Laitan pannulle pikkasen rypsiöljyä, jonka jälkeen mä laitan sen pannulle, kuumalle pannulle. Sitten alan vähän hiljalleen laskea lämpöä ja jätän sen siihen paistumaan. Ja sit kun oot mielestäsi valmis, niin mä yleensä taittelen munakkaan puoliksi, niin se mahtuu paremmin lautaselle.
Eli mä käytän Eloveenan luomukaurahiuteleita. Nämä voi keittää kattilassa, mutta mä teen helpomman tavan yleensä ja laitan ne vaan mikroon veden kanssa. Ja sen kanssa mä syön mustikoita ja vadelmia. Ja sitten mä laitan yleensä mukaan vielä pienen tilkan sokeroimatonta mehukeittoa, joka mulla tällä kertaa oli makuna vadelma. Ja sitten vielä laitan veden kiehumaan ja kaadan itselleni ison kupin vihreätä teetä. Välipalaksi mä söin kourallisen maustamattomia cashewpähkinöitä sekä join ison kupin vihreätä teetä. Ja lounaaksi mulla on tänään näistä tämmönen wokki, joka on vähän erilainen verrattuna siihen, mistä mä teille laitoin reseptin viime kerralla. Ja tähänkin wokkiin kuuluu naudanlihaa, vihreitä papuja, nuudelia, limeä, mutta tällä kertaa mä laitoin tähän normisipulin sijaan valkosipulia sekä sekoitin porkkanan sijaan mukaan ruskeita kidneypapuja. Eli aloitetaan sillä, että laitetaan tosiaan pannulle pieni hikka taas öljyä ja sitten sekoitetaan valkosipulit mukaan, jonka jälkeen laitetaan lihat paistumaan, heitetään pavut messiin, laitetaan nuudelit kiehumaan, kiehautetaan niitä siinä hetki, jonka jälkeen nekin lisätään pannulle, maustetaan, mä laitoin tänään suolaa ja pippuria ja lopuksi puristetaan se lime sinne joukkoon. Ja tästä tulee ihan törkeän hyvää, suosittelen oikeasti kokeilemaan. Tää on tosi helppo ruoka ja tosi maukas. Päivälliseksi mä tein tosi yksinkertaisen ruuan. Paistoin kanan fileen pannulla ja tein kylkeen tommosen salaatin, missä on paprikaa ja kurkkua. Eli tosi simppeli, mutta tosi hyvä ja maukas ruoka. Elikkä mä teen silleen, että mä laitan pannulle aluksi tilkan öljyä, jonka jälkeen mä sekoitan siihen öljyyn tommoista paprikamaustetta. Et sit tulee vähän niinku semmonen soossi. Ja sen jälkeen mä laitan sen kanan siihen pannulle paistumaan ja maustan itse kanaan vielä suolaa ja pippuria. Ja ihan lopuksi näette, että mä oon pilkkonut sen kanan kolmeen osaan. Ja mä tein sen takia, että kun toi file olikin vähän paksu, niin mä varmistin vaan, että se on varmasti kypsä sisältä, eikä vaan jää mitään raakoja kohtia. Ja iltapalaksi mä yleensä syön maitorahkaa, mehukeitolla tai raajuustoa, mutta tänään mä söin skyyrin, mun lempparimaulla kookos. Kiitos paljon, että katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit ja jos tykkäsit, niin laitahan peukut pystyyn. Ja eipä mulla varmaan muuta. Nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!